Moikka. Minun nuoruudessani tunnettiin Moskovan suuri sirkus. Se oli itse asiassa maailman kuulu. Nyt Moskovan suuri sirkus järjesti Venäjällä valtakunnallisen näytöksen, jota myös presidentinvaaleiksi kutsutaan. Venäjä jatkaa hyökkäystään Ukrainan kansaa ja rauhaa vastaan. Mutta tiedättekö mitä? Tänään perjantaina Venäjä myönsi, että kyseessä on sota. Mutta yllätys, yllätys, tämä sota, se johtuu lännestä. Moi. Hei, Avi, tämä on kiinnostavaa. Nimittäin täällä Suomessa hallituksen päättämät välttämättömät säästöt astuu näinä aikoina osin voimaan. Ja totta kai nämä säästöt vaikuttaa kielteisesti niiden ihmisten toimeentuloon, jotka näitä eri etuja saavat. Oppostio esimerkiksi torstaina myöntää, että tarvitaan välttämättä säästöjä, mutta missä on demareitten säästöt? Ei näy, ei kuulu. Hei Avi, tämä on nyt tärkeä. Nimittäin nyt on valtiovarainministeriö laskenut näiden hallituksen säästöpäätösten ja työllisyyspäätösten positiivisia vaikutuksia. Nimittäin viime toissapäivänä tässä valtiovarainministeriön tiedotteessa kerrotaan, kato, ihan suora sitaatti. Tähän mennessä eduskunnalla annettujen esitysten arvioitu vaikutus on noin 74 000 työllistä, ajattele, joka vahvistaa julkista taloutta noin 1,7 miljardilla eurolla. Ja tämä oli suora sitaatti tästä valtiovarainministeriön tiedotteesta ja virkavastuulla on nämä laskettu. No, nyt sitten on ajankohtaisia nämä lakot. Ja väitetään julkisuudessa, että hallitus ei olisi kiinnostunut keskustelemaan ja sovinnon aikaansaamisesta. Tämä on ihan väärä väite. Nimittäin viime keskiviikkona OAJin puheenjohtajan Katariina Murron aloitteen mukaisesti työministeri Arto Satonen haki ratkaisua kahteen keskeisimpään työmarkkinoita koskevaan kiistakysymykseen, nimittäin paikalliseen sopimiseen ja tähän vientivetoiseen palkkamalliin. Hän kutsui SAK:n ja Suomen yrittäjien edustajat tapaamiseen kanssaan ja haki sopua tai haki semmoista polun alkua, jotta voitaisiin sopia tästä paikallisen sopimisen kiistasta. Mitä tapahtuu? Kun tarkoitus oli löytää polku eteenpäin sovinnollisesti ja sitä kautta saada SAK palaamaan tähän vientivetoisen mallin neuvottelupöytään, niin SAK, joka oli valtava pettymys hallitukselle, SAK ei ollut kiinnostunut sovinnosta. Ja tiedätkö mitä? Siis tuo SAK:n puheenjohtaja Jarkko Eloranta kehtasi väittää keskiviikkoilla A-studiossa, että siinä Satosen yrityksessä ei ollut kompromissin ituakaan. Siinä nimenomaan oli esillä se, miten saadaan polku, joka johtaa sovintoon, koska sitä sovinnollisuutta ja lakkojen loppumista hallitus tietysti ajaa. SAK torjui. Ja siellä varmaan militantimmat liitot käveli SAK:n puheenjohtaja Elorannan yli. Ja illalla, silloin keskiviikon A-studiossa, puheenjohtaja Eloranta, SAK:n puheenjohtaja, vaihtoi hattua ja puhui kuin mikäkin paraskin oppositiopoliitikko, demaripoliitikko. Se nimittäin rupesi puhua siitä, että joo, te leikkaatte asumistukea ja te teette tämmöisiä sosiaaliturvan säästöjä. Hetkinen. Pitäisikö meidän SAK:n kanssa sopia budjetin menopuolen säästöistä, jotta ne lopettaisi lakot? Jos meidän pitää sopia menopuolen säästöistä, niin pitääkö meidän SAK:n kanssa sopia sitten tulopuolenkin ratkaisut? Hei Eloranta, saako esimerkiksi tupakkaveroa korottaa? Kävisikö tämä SAK:lle? Eli tämä mielikuva, jota nyt annetaan, että hallitus ei halua sovintoa, hallitus ei halua löytää polkua sovinnolliseen ratkaisuun, on aivan väärä mielikuva, ja SAK:n militantit liitot ovat nyt päättäneet, että lakkoillaan ja lakkoillaan edelleen.
Mulla on se käsitys, ja tämä on vähän ilkeä tämmöinen johtopäätös, että SAK ei halua tämän Petteri Orpon hallituksen onnistuvan. Ja SAK näillä lakoillaan sabotoi Suomen talouskehitystä. Tämä on kova väite, mutta näin se rupeaa näyttämään. Ja ilmeisesti lähtevät siitä, että hallitus, eduskunta, se on seurausta siitä, että kansa äänesti väärin eduskuntavaaleissa, nyt se kostetaan kansalle ja pyritään tietysti vasemmiston menestykseen seuraavissa vaaleissa. Kaadettuaan nyt mahdollisuuden sovinnon polkuun, SAK kehtaa väittää julkisuudessa, että hallitus ei halua sopua, että hallitus ei ole valmis keskustelemaan ja neuvottelemaan. Aika hyvin tämä SAK:n markkinoima, minun mielestäni väärä mielikuva on levinnyt myös mediassa. Nimittäin silloin keskiviikkoiltana 8:30 Ylen pääuutislähetyksessä oli deskissä, eli siinä suorassa lähetyksessä jututettavana politiikan toimittaja Yleltä Jyrki Hara, ja hän esitti muun muassa seuraavia väitteitä. Ensinnäkin Hara sanoi, että hallituksen esityksessä luottamusmiehen roolia kavennettaisiin tuolla järjestäytymättömässä kentässä niin paljon, että se on SAK:lle todellinen punainen vaate. Totuus on, että hallituksen esityksessä luottamusmiehen roolia järjestäytymättömässä kentässä, eli työnantajaliittoon kuulumattomissa yrityksissä, ei kavenneta lainkaan nykytilaan verrattuna. Päinvastoin. Hallituksen esityksen mukaan luottamusmiehen asema vahvistuu ja sitä vahvistetaan. Toiseksi Hara väitti, että Satonen esitti vain keskustelua tästä asiasta ja sitaatti. Ja asetti ehdoksi, että lakot loppuisivat saman tien. Tämä ei ole totta. Satonen ei esittänyt keskiviikkona, että lakkojen pitäisi loppua saman tien. Hän esitti, että viedään nämä lakot loppuun, tänään perjantaina oli tarkoitus loppua, mutta että ei tule uusia lakkoja. Hän siis ei vaatinut, että silloin saman tien lopetettaisiin lakot. Edelleen tämä Jyrki Hara siinä TV-uutisissa sanoi, että hallitus on aika johdonmukaisesti kertonut, että se ei tule avaamaan neuvottelulle juuri niitä uudistuksia, joita SAK vaatii neuvoteltaviksi, jotta lakot voisivat päättyä. Missä on se lista julkisuudessa, mitä SAK vaatii neuvoteltaviksi, jotta lakot voisivat päättyä? En mä ainakaan ole sellaista nähnyt, ei ole kukaan muukaan. Keskeisimpiä kysymyksiä julkisuuden mukaan ovat olleet nimenomaan paikallinen sopiminen ja sitten tämä työmarkkinamalli, ja juuri niistä Satonen esitti keskustelua ja sitten myös neuvottelua. Mikä tämä Jyrki Haran mukaan oleva SAK-lista oikein on? Tänään on sitten Eloranta antanut tiedotteen, jossa on tämä palkkamalli, paikallinen sopiminen ja työrauha-asiat. Kaiken kaikkiaan niin kyllä se uutisten antama mielikuva siitä, että hallituksen vika oli väärä mielikuva. Ja nyt tämän tilanteen jatkuminen, lakkojen jatkuminen, vahinkojen jatkuminen, suurten taloudellisten tappioiden jatkuminen on nimenomaan hallituksen sijaan SAK:n piikissä. Okei, voidaanko me nyt alkaa pelaa shakkiin? No hyvä, mä lopetan tähän ja pelataan vaan shakkia, vaikka mä kyllä tiedän, että mä aina häviin sulle, kun pelataan. Mutta mä saan aloittaa, kun mä oon valkoinen.